Nyt ollaan ehkä Suomen eniten ajetun Tesla Model 3 kyydissä. Voiko näin sanoa? Joo, todennäköisesti pitää paikkaansa kyllä. Ei ole ainakin missään kuulunut, että olisi yhtään enempää ajettua Teslaa. Okei. Siis vanhempia Model S ja X on kyllä, mutta siis Model 3 ja Y ei ole Joo. tiedäkseni kyllä olemassa. Joo. Mikä tää vuosimalli on? Tämä on 2019. Ihan maaliskuussa silloin, kun nämä ensimmäiset 3 tulit Suomeen. Se on ihan siellä ensimmäistä joukosta otettuja vastaan. Joo. Tulee nyt 7 vuotta täyteen. Ja nyt on siis 400 000 tullut täyteen. 400 000, pikkasen tästä kun kelaa, niin 400 227 kilometriä. Parempaa sähköä? Kyllä, se jossa on Nesteen laatu. Neste MY, uusiutuva lataus. Elisa Kotiakku. Varastoi sähköä ja säästä. Käytä sähköä huolettomasti juuri silloin, kun tarvitset. Laske oma säästösi elisa.fi/kotiakku. Tuntuuko vakuutusasioiden hoitaminen vaikealta ja kivulialta työmaalta? Laita tarjouspyyntö osoitteessa www.pohjantahti.fi/Keski-Suomi. Parhaamme tehdään ja ollaan varmoja, että pystytään yllättämään positiivisesti. Mä kuulin, että sun vaimolla oli kunnia ajaa tää 400 000. joo, se on siis hänen autonsa. Se on niinku, siis perheen tavallaan kakkosautona on nyt käytössä. Se tuli meille ihan ykkösautoksi, mutta siis nyt on toinenkin Model 3, mikä on vähän uudempi, että sitä käytetään ykkösautona, kun mennään perheen kanssa johonkin reissailemaan, mutta tää on nyt siis ihan päivittäisessä käytössä. Työmatkoa ajetaan edes takas päivittäin ja sieltä ne kilsat kertyy. Eli paljon siitä nyt sit tulee, jos on noin 6 vuotta? Noin 55-60 tonnia on ollut noin niinku semmonen vuosi niinku kilometriin matkaan. Eli missä ostit sä uutena tän vai? Ihan uutena, joo. Okei. Silloin kun ne tulit, siis me ennakkotilattiin se 2018 joulukuussa muistaakseni, silloin kun näitä ensimmäiset ennakkotilaukset menivät auki tähän Suomen puolelle ja silloin se tilaus pistettiin sisään ja maaliskuussa tosiaan saatiin se auto siis. Joo. Joo. No se on aika harvinaista, että samalla omistajalla on ihan uudesta pitäen näin. Joo, tässä on siis ollut vähän niin kuin sen Teslan hinnan pudotuskin varmaan syynä. Siitä syystä ei ole niin kuin lähdetty autoa aiemmin vaihtaa, mutta toisaalta se on nyt auton toiminut tosi hyvin ja en näe vieläkään niin kuin yhtään sellaista niin kuin ratkaiseva syytä, että miksi pitäisi nyt vaihtaa. Niin. Että tämä toimii ihan loistavasti. Tässä on ollut pieniä murheita, mutta mitä isompaa tuollaista niinku kuluerää ei ole niinku toistaiseksi ollut. No palataan niihin kuluihin tuossa vähän myöhemmin, mutta moni varmaan tunnistaa sut nyt noista Electric Weekend sähkölentokoneen videoista. Että kerrotko vähän itsestäsi myöskin? Että... Mä oon siis ammattikseen ihan ilmanvaihtoasentaja. Mulla on oma pieni yritys ja harrastuksena siis käyn lentelemässä, että ammattia siitä lentämisestä ei ole niinku tullut tai ei ole oikein halunnut, mutta siis voisi sanoa ihan, että semmoinen perustuuneri ei mitään erityistä, että siis semmoinen keskitason perhe ollaan, että ei mitään isoa tulosta sinänsä niin kyseessä. No on, mutta ihan hyvät harrastukset sulla on kumminkin. Joo, on se kallis harrastus, mutta siis se sähkölentokone tuo sen harrastuksen kuluja alas. Okei. Ei ole sen lentäminen enää nyt niin kallista. No kuinka paljon se on prosentuaalisesti kalliimpaa sitten? Tai halvempaa? Varmaan luokkaa 50% halvempaa se sähköllä lentäminen. Okei. Eli siis lennät sä pelkästään sähkölentokoneita? Ei lennä pelkästään. Mä lennän kyllä dieselkoneita myös, mutta siis ei ihan polttomoottori lentokoneita, mutta se sähkölentokone on niinku kesällä just tosi nättiä mun mielestä lentää ja sen tuntivelotus tai siis kertalennon velotus on hyvin maltillinen, että se pitää sen harrastuksen kulut myös maltillisena. Joo. Tässä on nyt siis 400 000 kilometriä täällä ajeltu, niin minkälaisia reissuja? Onko tullut jotain pidempiä reissuja ajettua? Vähän niinku kokeilun mielessä lähdettiin ihan ensimmäisenä talvella Lappiin tämän auton kanssa. Ja näitä Lapin reissuja siis ennen sähköauton omistamista ei ole tehty kertaakaan. Ja siis sen kokeilun jälkeen on käyty joka vuosi. Että ihan ensimmäisenä vuodena se oli sellaista pientä säätelyä, koska latausasemia oli just tietyn väliin ja aika paljon oli hitaita latureita, 50 kilowattin pikalatureita, mitä ei sitten oikein niin haluttu käyttää. Oli siis Teslan omat laturit, mikä oli muistaakseni 130 kilowattia ja niiden siis niinku pysähdyksillä niinku mentiin, että
ei jäisi niin kuin ladaukseen jumiin. Mutta lopulta se stressi oli hyvin pieni, että siis lapset rajoittivat sitä matkatahtia ja aika hyvin kyllä päästiin perille, ettei ole mitään ongelmia kyllä ollut. Joo. Ja sen jälkeen on siis joka vuosi käyty ja joka vuosi on mennyt helpommaksi, että nyt on niinku latureita melkein joka huoltoasemalla ja saa kyllä niinku vetää akun niinku hyvin pienille prosenteille ennen kuin lähtee lataamaan. Mutta Lapin-reissut on ne pisimmät matkat, vai onko käyty? Ne on ollut pisimmät. Että ei siis johonkin Etelä-Viroon ja Latviaan käyty tämän auton kanssa, mutta ei ole sen pidemmällä menty. Joo. Mitäs tässä on muuten kulutus ollut? Onko sulla minkälaisia tilastoja? Näyttää, jos me napataan tästä nyt sen trips auki, tämä näyttää 190. Eli sulla on tuolla, toi on se pisin. Tää on nyt se pisin, joo. Se on siis laitettu koko elinikä tulkattuna. Mutta siis tää on nyt 256 tonnia siellä, että sen jossain vaiheessa joku päivityksen aikana resetoinut tai vahingossa resetoidunut. Mutta no sitä luokkaa se varmaan on. Se on useamman vuoden keskiarvo kuitenkin, se on aika hyvä. Kyllä. Miten paljon se kesä- ja talviero suunnilleen? No kesällä se menee 170-180 ja talvella se on siis 220-230. Joo. Mutta ei ole niinku säästetty kyllä siis, ei ole pihistelty, että siis motoria vedetään mitä motoria voi vetää ja tää niinku, meillä on kuitenkin 50 pinnaa työmatkassa tähän motoria, että siis sieltä se kulutus nousee. Mutta auto menee aika nätisti, kun kaikki päivät edes takaisin ja yönä lataa, ei tarvii pihistellä. Mites paljon renkaita on tarvinnut vaihdella tässä? Mutta tässä on siis Nokian koerenkaat. Joo. Ja nehän tulee siis meillä käytännössä syksyllä ja keväällä uudet. Okei, eli sä oot vähän niinku testikaniini tässä. Mä oon testikaniini näiden renkaiden kanssa ja sen takia nyt tässä autossa on myös nastarenkaat. Okei. Tässä ei mitään vaimennusmattoa eikä mitään, että nää on niinku koerenkaita ja siis mä en tiedä kuinka paljon tästä niinku uskalta videolle pistää. Että Okei, no tää riittää, mutta siis että nyt ei pysty siis sanomaan, että kuinka pitkään yksillä renkailla. Joo, ei pystynyt, että eli sä oot ollut testikuski koko tän auton historian? Melkein koko historian aikana, että renkaiden kulutus, nopeus, no meillä on toinen Moto 3 myös, että ei näin kyllä merkittävästi enemmän kuluttaa kuin muut autot meillä on kuluttanut. Että paljon teillä toisella on ajettu nyt? 140 tonnia on se toinen. Onko siihen vaihdettu jo renkaita? Ei ole. Se on ostettu käytettynä. Se tuli Saksasta, kun se oli 20 tonnia ajettu ja ne renkaat, mikä tuli siinä autokaupan mukana, nehän on vieläkin sen alla. Että okei. Ei ole niinku, aika hyvin on kestänyt. Aika hyvin ne kestää, mutta siis mun mielestä tässä merkitsee paljon se, että meidän kilometrit kertyy käytännössä motorista ja maantieajosta. Joo. Ja siellä ne renkaat ei rasitu. Kulu, että se kulutus tulee just näistä kiihdytyksistä, hidästyksistä, kaupunkiajosta. Joo. Ja on semmoinen tasainen ajo, ei näitä nyt kauheasti kuluttaa. Joo. Nyt sä oot siis ajanut sekä kitkoilla että nastoilla tällä autolla. Joo, kyllä. Huomaat sä niinku suurta eroa siinä? No, meluero on aika huomattava ja on tässä ollut siis näitä nastoja, missä on esimerkiksi vaimennusmattoa sisällä. Nehän tekee kyllä aika hyvää työnsä. Kyllä siinä pitoero on. Se pitoero on sellainen kaksipuolinen juttu. Eli nastarenkalla on jäällä parempi pito, mutta kitkolla on taas tällaisella niin kuin kosteella asfaltilla parempi pito. Kyllä. Ja tavallaan sitä kosteta asfaltia meillä paljon enemmän. Joo. Ja aika paljon suolaa käytetään kuitenkin myös, että siis ne tiet on suurimman osa talvesta märkänä, että siis kitkolla on kuitenkin se parempi pito keskivertoa talven läpi mitattuna. Joo. Mutta toki nastat siis niinku pahimmassa pääkallokelissä on nää niinku juttu, että kyllä siitä niinku huomaa. Joo. Mutta toisaalta oma auto ostan kyllä niinku kitkoja, että se ero on sen verran pieni, että ei niinku jaksaisi kuunnella näitä nastojen rapinaa. Niin. No nyt kun katselee tätä autoa tässä sisäpuolelta, niin ei tässä nyt näy niinku mitään erityistä kulmaa missään. Ehkä tuosta ohjauspyörästä näkee, että se on niinku kiillottunut. Se on kiillottunut, joo, mutta tää on ihan alkuperäinen ohjauspyörä. Ja Moto 3 siis tuli se keinonahka ohjauspyörä,
jossain päivityksessä, oliko se nyt 2020. Eli tää on oikeeta nahkaa. Mutta tää on oikeeta nahkaa, joo. Siis 2019 mallissa on oikeeta nahkaa ja tää on siis, tää on kiilottunut, mutta siis ei ole tullut tollaisia kuplia ja ei ole lähtenyt pinnotteet pois. Niin. Eikä penkin niskatuessa ole kuplia eikä... No penkit on kyllä siis ihan keinonahkaa. Että, joo, mutta siis on nähnyt joskus, että niskatuksessa tulee jotain semmoista. Joo, mutta niitä on yhdistetty jonkun semmoiseen siis kemikaalin käyttöön. Että niin, siis, hiusten hoitotuotteita. Voidaan sitä kuskipenkkiä tsekata, että siis ei tässäkin nyt mitään tällaista niinku kauheita kulumista ole. Että aika jännää mun mielestä se, että nämä lämmitysvastukseen langat vähän näkyy siitä niinku nahan läpi, että sehän niinku mun mielestä näyttää aika hyvin. Että... No mut huomaako eron nyt siihen tehdä uudempaa, että istuessa kuskin paikalle? Ei oikein huomaa. Että siis autojen ero huomaa melutasosta. Joo. Uusi on siis 2023 vuosimallin auto meillä. Et se on vähän hiljaisempi. Sitten nämä pilkut on siinä vähän semmoset niinku... Ne ei ole niin kulunut. Et tässä on niinku sellaista niinku pientä väljystä. Okei. Niinku, et kun sinä sitä kokeilee, siis tää niinku pitää tällaista niinku muovista ääntä. Okei. Mites ovien saranat, tuntuuko niissä mitään väljyyttä? Siinä on sellainen niinku naksahtus, kun se avaa. Joo. Se on se välipiti, mikä pitää sitä ovea tietyssä asennossa auki. Joo. Sehän naksahtaa tässä autossa. Joo. Kovemman äänisesti kuin uudessa. No, on tässäkin niinku pientä kulumista näkyy. Mun mielestä tässä on niinku semmosia jälkiä. No eipä paljon mutta kyllä. ei ole niinku yllättävän hyvin on mun mielestä kestänyt sisustaa kyllä. Että onks nyt on takapenkki on tyhjennetty, tai no meidän kamat on nyt siellä, mutta siis lasten istumet on siinä ollut montaa vuotta. Ja nyt on lapset sen verran isoja, että toinen käyttää vaan sitä. Joo. Ja kaikkien vihaava pianomuovikin näyttää ihan hyvälle mun mielestä. Tätäkään ei ole koskaan peitetty millään teipillä. Joo, siis ei siinäkään ole mitään pahoja naarmuja. Onkohan tää nyt oikeeta puuta vai jotain? Tää pitäisi olla oikeeta puuta. Joo, mutta ei siinäkään mitään. Ehkä vähän vaan haalistunut, mutta... No mitäs sitten kulutusosapuolella tai alustapuolella, niin onko tähän jouduttu vaihtaa puslia tai tukivarsia? Joo, kyllä näitä on vaihdettu ja ensimmäinen semmoinen isompi siis alustan kunnostus oli joskus 200 tonnin paikkeilla. Mutta siis silloin mä vaihdan käytännössä koko alustaan uusiksi. Joo. Ei ollut vielä tiedossa sitä varsinaista murhenpuslaa tai sitä katsastuspuslaa siinä takana. Joo. Mutta se oli selvästi väljää se pusla, mutta ei ollutkaan myöskään tiedossa, että mitä osanumeroita tuohon niinku takimaisen olkavarteen käy. Ja mä kyselin Teslalta hintaa tuohon olkavarteen ja se ei ollut kovin kallis. Se oli joskus jossain niin 300 euron paikkeilla, jos mä päätin vaihtaa koko olkavarren. Joo. Eli mitä se maksoi se koko alustan? Sehän oli 2 tonnin kulmilla. Siis kaikki osat eteen ja taakse. Eli siinä oli kaikki nivelet ja puslut, oliko iskuvaimentimet? Ei ollut iskuvaimentimet. Mutta kaikki nivelet, puslat, kaikki mikä kiinnittää auton renkaan koriin, että nehän vaihdon kaikki. Kun tavallaan siinä nähtiin, että tämä auto jää meille vielä pitkäksi ja haluttiin semmoinen uuden auton tuntumaa sinne taas. Sen huomaa aika hyvin, kun se auto on niin 200 tonnia ajettu ja se menee vaikka katsastuksesta läpikin, mutta jos sä vertaat niin samanlaisen uuden auton, sit siinä se jousitus on vähän niin tiukempi. Joo. Ja siinä saatiin se jousituksen tavallaan tiukkuus tai semmoinen niin fiilis saatiin takaisin. Joo. Ja nyt kun tää on 400 tonnia ajettu, siis tää on taas semmoinen, että ei ehkä nyt niinku pysty suoraan niinku kertomaan, että tää on nyt kulunut tai toi on kulunut, mutta siis on se vähän löysempi kuin toisessa autossa. Onko suunnitelmissa, että taas sama remontti? Ei ole varmaan nyt sama remontti enää tiedossa. Että siis siinä takapuolella nyt ennen katsastusta vaihdettiin just nämä murhenpuslat ja sen jälkeen enempää ei ole niinku vaihdettu. Joo. No, niiden vaihdolla meni katsastuksen läpi. Joo. No miten sitten muita jarruosia? Onko tarvinnut vaihdaa? Jarrut on kerran vaihdettu, levyt ja palat. Tai paloja on enemmänkin vaihdettu. Mä oon käynyt jonkun verran rataa jo ajamassa tämän auton kanssa ja siinä näitä paloja kuluu aika tehokkaasti. Ja levyt olit siis sellaisia, että nehän menit nipasti ruosteeseen, että niitä ei saanut enää sattuu jarruttelemalla ja siis päätettiin ostaa vaan uudet levyt sinne. Joo. Ja ootko sä tehnyt nämä kaikki huollot itse vai? Ne on tehty itse, joo. Joo. Oliko takuaikana mitään? Takuaikana meillä oli GPS-häiriö, eli auto ei löytänyt GPS:ää ja sen moodulin vaihdettiin takuuseen. Sitten meillä oli takaluukkuille asetettu
tehtaalta vähän vinoa, se korjattiin takuuseen. Jotakin pientä ehkä oli vielä, mutta ei mitään niin kuin isompaa juttua. Mites valopuoli? Onko valot toiminut? No siis se etuvalo on nyt... Niin nyt oli joo. Että siis valot on muuten toiminut. Siis takavalot on niinku kerran siis kuivatettu ja sinne laitettu, näihin saumoihin on laitettu sellaista niinku kumimaista tiivistettä, että ne sais pysymään kuivana. Mutta joo, nyt niinku just ennen kuin auto täytti se 4000 kilsaa, on ensimmäinen etuvalo on sammunut. Se on siis kokonaan sammunut, että siinä ei palo yksikään ledi enää. Joo. Ja service modesta näkyy, että se herjää sinne oikosulkuun. Eli varmaan pitää koko umpio sit vaihtaa. Varmaan koko umpio mennä vaihtoon, mutta mä tsekkasin näitä käytettyjen umpioiden valoja ja meillä on nyt sovittu yhden forssalaisen kanssa maanantaina kaupat molemmasta umpiosta 150 €. Okei, no se ei ole pahoja. Ne ei ole pahoja. Tämä näyttää mun mielestä aika paljon myös sen auton etuja, että siis näitä on niin paljon valmistettu, että näitä varausia löytyy jopa tässä aika läheltäkin. Ja jos katsoo esimerkiksi Ovokko-sivuilta, sit sieltäkin saa niitä valoja 100-150 € kulmilla. Että. Mites sitten, onko tuulilasi tarvinnut vaihdella? Joo, kyllä näitä on vaihdettu varmaan 5 kappaletta noin. Okei, melkein niinku kerran vuodessa. Joo, kyllä näitä menee, että siis ei oikein voi niinku mitenkään varoa, jos toinen auto ohittaa ja ohittaa suoraan eteen ja tulee kivi. Että niinpä. Sehän on mennyt vakuutuksen piikkiin ja niitä kautta siis on näitä uusittu. Että. Joo. No sit varmaan siihen kaikista kiinnostavimpaa, eli tähän sähköpuoleen, mitä akuille ja moottoreille on tarvinnut tehdä tässä 400 000 kilometrin matkalla. Siis auto on tässä, nyt mä en muista myöskään sitä tarkkaa kilometrimäärää, mutta se oli 280-300 tonnin kulmilla se. Kun auto ilmoitti, että etumoottori ei ole enää käytössä, mutta autolla voi ajaa. Vähän tsekattiin silloin, että mitä se moottori maksaisi esimerkiksi Norjan purkamolta. Ja sen hinta oli noin tonnin kiepillä. Sitten mä tsekkasin myös sen Teslan service modin, että kuinka iso homma se olisi vaihtaa. Ja kyllä sinne niinku varmaan menee semmoinen päivää kun kotona tekee. Ja sitten se tarvitsee myös Teslan Toolboxin käyttöoikeuden, mikä maksaa myös muutamaa satkon. Okei. Ja mikä se Toolboxi on? Se Toolboxi antaa paremmat oikeuden auton muutoksia. Sillä pystyy just vaihtamaan sitä moottoria ja tällaista. Mä en muista paljon se vuosimaksu sinne oli, mutta siis korjaamoilla on ne toolboxit käytössä ja siinä pystytään auto paremmin ohjelmoimaan. Okay. Auto ottaa aika hyvin kaikki muut osat tai ohjelmoi itsellään automaattisesti. Moottori on semmoinen, että se tarvitsee sen toolboxin. No se haku myös sieltä Norjasta olisi semmoinen päivän 2 homma ja päätettiin siis kysyä Teslalta tarjousta, että mitä se etumoottorin vaihto maksaisi. Se tarjous oli aika kohdullinen, se oli joku 3 tonnin kulmilla. Mehän päätettiin, että siis annetaan Teslalla vaihtaa se, että siis ehkä sitten olisi tullut joku 500 € säästö, jos olisi vaihtanut itse, mutta siis päätettiin, että annetaan se Teslalla tehdä. Auto vietiin siis Teslalle huoltoon ja mä olin siis valmis maksamaan sen 3 tonnin laskun ja siis Teslalta tuli aika nopeasti tuli viesti, että tässä ei olekaan moottoririkki, siinä on johtosarjas vika. Okei. Siitä tuli diagnosointiin maksu alle 100 €, oliko 80 jotakin euroa se. Ja se johtosarja oli siis, siinä oli yksi piuhaava poikki CAN linjan semmonen pikku signaalijohtopoikki. Ja mä tilasin Teslalta uuden johtosarjan ja se johtosarja maksoi vähän päälle 100 € ja vaihdoin sen johtosarjan itse. Okei. Että ne ei ollut siis korkean jännitteen juttu, nämä matalan jännitteen ihan viesti signaalijuttuja, että siis sehän meni niinku pienellä semmoisella niinku hermostuksella vai? Niin, okei. Niin, että sä selvisit säikähdyksellä. Joo, että se meni pienellä säikähdyksellä se homma ohi, että ei tullut mitään isompaa lasku. 3 tonnin korjaus muuttui 100 vai tai parin sadan euron korjaukseksi. Joo, mutta takamoottorille ei ole tehty sitä. Takamoottorille ei ole tehty mitään. Mä vaihdon öljyt nyt aika hiljattain ja molemmat siis etu- ja takamoottoriöljyt, että sinne meni myös about 200 € öljyt ja suodattimet. Joo. No miten sitten akut ja inverterit? Onko niissä ollut mitään? Ei ole ollut.
Siis aku on toiminut ihan loistavasti. Laturi, inverterit, kaikki on alkuperäisiä. Tässä nyt pitkää siitä viimeisestä akkutestistä, mitä nyt Teslan softa kautta tehty, mutta se viimeksi näytti joku 82 tai 83%. Ja nyt kun katsoo esimerkiksi OVD-mokkulalla, se näyttää joku 77% alkuperäisestä sitä. Eli paljon sulla on nyt sit niinku tyypillinen range, jos sä vedät ihan tyypillinen range on varmaan 250-300 kilsaa. Joo. Semmonen todellinen matka, mitä pystyisi ajaa. Kesällä vai? Semmonen siis keskimäärin. Keskimäärin. Joo. Et hyvällä kelillä sit vähän hyvällä enemmän. kelillä enemmän, että siis kesällä varmaan hyvällä kelillä menee 350 ja talvella on huonossa kelissä 200. Joo. Takko on ollut siis siinä mielessä tosi iloinen juttu, ettei ole niinku mitään tehty ja pikaladattua tarpeen mukaan ja reissullaan. Mutta siis tällaista niinku päivittäispikalatausta tai edes viikoittaispikalatausta ei ole tarvittu. Että voidaan myöhemmin sieltä sovelluksesta katsoa, että paljonko siitä on niin DC ladattu ja AC ladattu. Miten sitten, onko mitään maalipinnan vaurioita, ruosteita, semmosia juttuja? Siis tätä autoa niin, siis muiden niinku syystä siis vähän kolhittu. Joo. Ja takapuskuri on muistaakseni maalattu 3 kertaa. Okei. Se kerran on oma piikkiin maalattu helmat. Oliko se 1200 €, kun se teedetti. Ei tässä nyt siis etupuskuri on ihan, se on saanut muutaman kerran, puoliso on sanonut, että johonkin eläimillä. Joo, mä tiedän, puolisoille tapahtuu aina kaikenlaista. Joo, siis on itsellekin tapahtunut. Omakin Tesla siis ajan pienen pusun tuollaiselle peuralle, mutta tää auto on saanut etupuolelle monta niin pientä iskua, mutta ei ole yksikään iskusta ollut niin kova, että tarvitsisi puskuri vaihtaa. Nytkin on siellä pieni naarmuja siellä puskurissa, mutta ei oteta näistä stressiä. Mites ovenkahvat, lukot, onko niissä ollut mitään? Ovenkahvat on toiminut hyvin, siinä ei mitään. Lukot on sellaiset, että niitä ihan siinä alkuvaiheessa vähän hifisteltiin, laitettiin semmoiset kiinalaiset soft close lukot siihen. Okei. Nämä on niin pitkälti ollut niitä kiinalaisia. Et mun mielestä siinä oli vähän liian kova se oven kiinnivetämisvoima. Joo. Oliko AliExpressistä tai jostain katsoin, oli semmosia nättejä settejä, että sai soft close ovet ja nehän on toiminut ihan hyvin, että ei ole mitään ongelmia ollut. Ja takalukku on myös siis ihan alkuvaiheessa on laitettu semmoinen jälkiasenteinen sähköinen takaluukku, mikä on myös toiminut ihan hyvin, että ei ole murheita ollut. No mites softapuoli? Mun mielestä se softa on niinku välillä on kehittynyt väärääkin suuntaan, mutta siis kaiken kaikkiaan on toiminut ihan loistavasti. Niin. Ei ole niinku mitään sellaista niinku jumittumista tai niinku ongelmia sinänsä ollut. Että tässä niinku, vähän niinku kaikki tietävät, minkälaisia Tesla softat on, joka on käyttänyt. Että siis aika sulavasti ne toimivat. Tässä on nyt vanhempi prossu, että tässä on nyt ehkä kaikista uusimpia pelejä tai tällaista, mutta siis ei niinku. Mut pierutyynyt löytyy kuitenkin. Kaikki tärkeä. Joo, se on se. Kuinka usein keskimäärin tulee päivitys? Se on varmaan joku 2-3 viikon välein vieläkin. Edelleenkin? Joo, se on aika jännää. Molemmat autot saa aika usein saada päivitykset 2-3 päivän sisällä. Se on toisissa autoissa, kun tulisi edes 2-3 vuoden välein. Se olisi ihan hyvä, mutta. Joo, kyllä se niinku pienet erot on toisen auton verrattuna. Esimerkiksi se Dashcam Viewer, eli se koelaudekameran softa, sehän toimii siellä niinku paljon paremmin. Joo. Tässä on niinku vanhempi prossu, että ei moitteita, että sovelluksen kautta saa hyvin yhteyttä ja ei ole niinku koskaan auton sellaista niinku kiinteätä avainta pidetty mukana, että sen. Mä oon vähän pettynyt oikeastaan, että on ollut niin vähän kaikkea. Mä toivoin, että olisi ollut vähän enemmän jotain vaikeuksia, mutta tää oli vähän ehkä tylsä. Ehkä vähän tylsää, joo, mutta siis kaiken kaikkiaan mun mielestä tosi hyvä auto, että siis vaikka olisi niinku paljon ajettu, siis uskaltaisi ostaa. Eli oot sä laskenut paljonko kustannukset on ollut? En ole oikein niinku tarkkaa laskelmaa tehnyt. Mä oon tehnyt kerran Facebookiin Model 3 sivulle ja päivityksessä silloin oli 320 tonnia ajettu ja silloin oli kaikki kulut yhteensä 6,000 € paikkeilla. Siitä ei ole sen jälkeen kauheat kuluja tullut, että ne tyhjät takapääpuuslat ja nyt täytyisi yksi ajovalo vaihtaa, mutta ei niinku käytännössä muita. Tällaisia niinku
raikkarin vaihtoja ja tällaisia mä en ole niin oikein laskenut. Joo. Mutta siis käytännössä niitä perushuoltoja, määräaikaishuoltojahan tässä ei ole. Ei ole ja ei ole koskaan tehtykään. Siis ensimmäinen öljyvaihto oli 380-390 tonnia ajettua autoa. Ja Kuin usein sä oot vaihtanut raidisilmasuodattimia? Varmaan 3 kertaa vuodessa. Joo. Vähän fiiliksen mukaan, että kun tuntuu vähän tunkkaselta sitten vaihdettu. Niin, joo. Ja toi PTC-lämmittin on kerran vaihdettu. Okei. Ja sehän oli vielä semmonen juttu, että Se on jossain täällä. Se on jossain tässä sisällä, joo. Ja siis vaihtotyö ei ollut hankala, se oli parin tunnin juttu. Mutta se hajoaminen oli semmonen hyvin maltillinen, että siitä niinku hajosi välillä teho, sitten ne tuli takas ja se oli pitkään semmonen oireileva. Mutta, ja siinä hetkellä kun se niinku lähti oireilemaan, ei ollut netissä tietoakaan näistä PTC:stä, että ne olisi semmosia tavallaan kulutusosia tai miten nyt vois sanoa, että kyllä näitä on nyt Suomessa aika paljon kolmosia vaihdettu näitä PTC-vastuksia. Ja mähän tilasin silloin sen PTC-vastuksen käytettynä. Ja nyt on tässä vieläkin se käytetty PTC-vastus sisällä. Se oli päälle 200 tonnia se auto ajettu, kun se PTC-vastus meni. Ja onko tässä lämpöpumppu? Ei ole. Se on pelkkää se PTC-lämmitys. Okei. Et siihenkin nähden nuo kulutuslukemat on ollut ihan kohtuulliset. Tällaisella kelillä on just niinku suurin ero mun mielestä niinku siihen perheen toiseen autoon verrattuna. Joo. Auto lähti häviämään jarrunestettä ja se nestevuoto oli tässä kuskin vasemman jalan alla, missä ne jarruputket menee siis taka-akselilla. Okei. Se oli myös semmoinen pieni säikähdys, että ne jarruputket menee akun yläpuolella. Joo. Ja se vaihtotyö on aika kallis juttu. Putket ei sinänsä paljon maksaa, mutta akun irrotus maksaa. Ja nekin tuli siis itse tekemällä kuntoon. Eli siis irrotit sä akun itse? En irrottanut akkuun, mutta ne saa pujotettua kyllä siis läpi sieltä uudet. Ei tullut yhtään uutta liitosta, ihan vanhojen mutteriliidoksia tuli yhdistettyä. Ja sieltäkin siis lopulta se kokonaiskulu oli 100 euron nurkilla se jarruputken vaihto. Mutta siis jarruputket oli tosiaan tästä niin vasemman jalan alta oli ruostunut ihan niin pahasti, että ne lähtivät vuotamaan. Ja se on kumminkin akun päällä, niin se ei on niinku pitäisi akun päällä. No siis saada... akun päällä osuus se oli fine, mutta siis nämä reiditettyy silleen, että nämä on tuossa vasemman etupyörän siis takana lähtee sivuhelmaa pitkin taakse. Ja sieltä just niinku renkaan takapuolelta ne oli rostunut pukkiin. Okei. Mä vähän veikkaan, että tää tulee olemaan Suomen suolassa aika yleinen juttu näissä. Niin. Jarruputket tehty ihan pelkästään tällaisesta niinku ruostuvasta teräksestä ja nehän ei tätä suolaa kestä. Ja se renkas heittää just sellaista niinku rapaa ja kaikkea sinne koteloon. No nyt kun on tullut 400 000 täyteen, niin mikäs on sitten tulevaisuuden suunnitelma tämän auton suhteen? Jatkuuko omistaminen vai joko menee vaihtoon? Tällä hetkellä täytyy sanoa, että se omistaminen kyllä jatkuu. Että, siis toiseen autoon verrattuna tässä ei ole nyt niin paljon, siis toisessa autossa ei ole niin paljon päivityksiä, että tätä niin kannattaisi vaihtaa. Että kyllä siis uusi 3 olisi se, mitä nyt ostaisi, jos tämä menisi jostain syystä kokonaan rikki. Mutta esimerkiksi kolaritilanteessa, jos niinku menisi lunastukseen, sitten todennäköisesti otettaisiin uusi 3. Mutta ei tässä niinku, vaikka akku menisi rikki, siis akkuja saa Norjasta 3 tonnin paikkeilla. 3 tonnia? 3 tonnia. Okei. Model 3 käytetty akku, että siis en mä näe niinku mitään niinku sellaista isoa juttuja. Ja moottorivaihtokin on niinku sinänsä aika halpaa mun mielestä, jos niinku muihin sähköautoihin vertaa. Ei, tää ajaa niinku vieläkin tosi nätisti ja tässä on se vanha Panasonic-akku, mikä ladaa 250 kW teholla ja onkin 30% paikkeilla ja alle 100 kW tippuvat vasta niinku 70% paikkeilla. Se ladaa hyvin nopeasti, paljon nopeammin kuin se uusi auto. Ei tässä ole niinku. Toimii ihan loistavasti vieläkin. Ja ei tässä apukuskin paikallakaan istuisi huomaa mitään sellaista ylimääräistä värinää eikä tärinää. Ihan hyvältä tuntuu. Vaikka on niin paljon ajettu, siis ihan hyvä fiilis sen autossa vieläkin. No eiköhän me sitten muuta kuin odotellaan, missä kohti me tehdään seuraava video. No se on sitten kun 500 000 ja sinne menee varmaan semmoinen 1,5 vuotta. Mutta ei muuta kuin toivotetaan sitten hyviä kilometrejä. Kiitos.
Käykää kommentoimassa, miltä näyttää nyt tämmönen 400 000 kilometriä ajettu Tesla Model 3, että uskaltaisitko hankkia tämmöisen käytettynä vai mitä sä suosittelet, uskaltaisit? Kyllä mun puolesta, jos hinta on sopiva, siis miksei. Että Mitä tämän arvo muuten voisi olla nyt? Mä veikkaan, että tää on joskus 10 ja 15 tonnin kulmilla siellä välissä varmaan. Joo, siinä saa kyllä aika paljon autoa sillä tavalla. Saa todella paljon saa autoa. Että siis vähemmän ajettu tällaiset yksilöt on just joku 20 tonnia. Joo. Mun mielestä nämä niinku ihan loistavia arvoltaan, että siis todella hyviä autoja. Joo, ja sit just niin kuin säkin nyt ehkä laskeudut mun näkökulmasta sellaiseksi teitsemieheksi, kun sä oot kaikki tehnyt itse. Että tällaiselle teitsemiehelle niin tässä on aika hyvä auto, koska ekosysteemi löytyy ja varausia saa. Löytyy koko se varausaluettelu hintoinen ja löytyy kaikki ohjeet, miten vaihtaa. Ja auto antaa aika paljon siis tehdä itse, että siis sellaiset niinku perusosien vaihdot esimerkiksi PTC-vastuussa, että sen jälkeen vaan siis tehdään softan uudella asennus ja auto ottaa sen niinku omakseen sen uuden osan. Et ei niinku, mun mielestä Tesla on jättänyt aika hyvin nämä siis huoltopuolet avoimeksi. Ihan semmoiselle niinku tuunarille, että ei tarvii niinku huollossa käydä. All right. No mut hei, kiitos paljon tästä haastattelusta ja koeajosta ja me palataan sitten seuraavaan sähköautovideoon. Mutta käykää kommentoimassa, tykkäämässä videosta ja tilatkaa kanava, jos et ole vielä tilannut ja palataan seuraavalla sähköautovideolla. Bye bye! Moro!